No niin, hyvä yleisö. Tervetuloa Tulevaisuus tänään -tapahtuman kiirepaneeliin. Me tänään keskustellaan näiden erinomaisten asiantuntijoiden kanssa siitä, että mitkä asiat lisäävät työn kuormittavuutta ja kiirettä ja mitä se aiheuttaa. Ja ennen kaikkea siitä, että mitä kaikille tälle hässäkälle pitäisi tehdä, että ihmiset jaksavat työelämässä ja myös sillä arkielämässä ja selviävät arjestaan kunnialla. Tervetuloa myös siellä netin äärellä kuuntelemaan keskustelua. Ja meitä on täällä kolme keskustelijaa. Tervetuloa Jari Hakanen TTL:stä. Minkälainen kiireaamu sulla on tänään ollut? Kerro lyhyesti. Joo, rauhallinen aamu. Mä oon sellainen mittariskeptikko kaikille jutuille, ja meillä työpaikalla oli first beat-mittaukset mahdollisimmat, että no nyt mä testaan, onko mä ollut väärässä, ja sitten työterveyshoitaja kävi tulokset läpi ja sanoi, että aloitetaan Jari näistä positiivista asioista. Sulla on hitaat aamut näköjään. Mä sanoin, että niin onkin. Aamuisin mä en kiirehi yleensä, en arkenakaan, jos mahdollista. Ihan hyvää aamulla tänäkin aamu. Hyvä, kiitoksia. Tervetuloa myös Jenny Rintala. Mistä kiire sun päivässä yleensä muodostuu? Mikä sitä kiirettä aiheuttaa? Varmaan kuule, toi on niin vaikea kysymys, koska tietenkin kiireen taustalla on niin monia eri tekijöitä. Et sekä tietenkin niitä erilaisia tekijöitä, mitä tulee työpaikalta, mutta yhtä laillahan siihen sitten kytkeytyy ne kotioloihin liittyvät lapsiin. Ja ikään kuin näiden kombinaatiosta varmaan ne sitten siinä arjessa syntyy. Hyvä. Ja sitten järjestävästä seurasta SAK:sta Anne Mironen, sä vastaat työympäristöön liittyvistä asioista. Onko suutarilapsilla kenkiä, kuinka suurta kiirettä teidän toimistolla on päivittäin? Ai, paha kysymys. Täällä on vaan pahoja kysymyksiä. Suutareita on olemassa edelleen. Tämä on asia, että tämä koskee niin laajasti suomalaista työelämää, että kyllä se ulottuu AY-liikkeeseen saakka. Mutta lähtökohta on se, että asialle pitää voida tehdä ja tehdä korjausliikkeitä. Hyvä, kiitoksia. Lähdetään liikkeelle katsomalla pieni video. Aina kun teki jonkun pienen virheen, niin sitten tuli sitä negatiivista palautetta, mutta positiivista palautetta ei saanut kyllä mistään. Otin koko ajan lisää töitä sitä varten, että halusin todistaa, että olen hyvä, ja pidin niin kuin ne langat käsissä ja oikeastaan, että se pakka ei hajoa mulla, että mä pysyn niin kuin kasassa. Mä olin ihan tosi väsynyt, että kun mä tulin töistä kotiin, niin mä nukuin monen tunnin päikkärit ja sitten suurin piirtein siirryin omaan sänkyyn ja sitten joka aamu mä itkin ennen kuin mä lähdin töihin. Et joka aamu niinku keräsit itsesi ja sitten aukasit niinku työpaikan oven ja veti semmoiseen niin sanotusti verhon eteen. Se huppumus tuntui siltä, että mut lähti ja hävisi kaikki värit. Lähti mielekkyys, lähti niinku, että se meni semmoiseksi robottimaiseksi toiminnaksi. Selviytymiseksi niin kuin työstä ja kotona arjesta. Että mustavalkoinen elämä ja kaikki asiat oli negatiivisia, pienekin asiat, niin niistä tuli semmoinen lumipalloefekti, että ne muuttui niin kauhean suureksi. Yhtenä päivänä työsuojelupäällikkö pysäytti mun ja sanoi, että nyt on semmoinen asia, että sä lähdet työterveyteen. Että sä näytät siltä, että sä tarvitset niin kuin jotain apua, että et ole ihan kondiksessa. Että hän soittaa sinne työterveyshoitajalle, jos sillä on aika heti. Neuvottelussa sovittiin, että mun työaika tulee kiinteäksi. Sitten tuo työsuojeluvaltuutetun päivä ja ajankäyttö sovittiin ja sitten kuntoutukseen lähti heti hakemus. Tällä hetkellä on kiva mennä töihin. Kummassakin omassa perustyössäni ja työsuojeluvaltuutetyössäni kaikki asiat on kohdillaan. Samankaltaisessa tilanteessa, kun onko minä olin, niin kannattaa ottaa siihen esimiehen yhteyttä tai työsuojeluvaltuutettua tai luottamusmiestä. Ei kannata jatkaa sitä liian pitkälle.
tämän oman kokemuksen kautta on kasvanut semmoiset herkät tuntosarvet, että jos näkee ihmisessä näitä samoja merkkejä, niin ottaa puheeksi paljon herkeämmin ja kysyy, että miten sä voit. Sellainen oli Sarin tarina. Miten tyypillinen uupuneen tarina tämä on? Jari, ainakin olet näitä asioita taatusti tutkinut. Olen tutkinut ja kohdannut vuosien saatossa tosi monta työuupunutta ihmistä ja myös työuupumuksesta toipunutta ihmistä. Ja minusta tämä on erittäin hyvä video. Minusta tämä nappaa kyllä niin kuin sen, oikeastaan sen tyypillisimmän tarinan, mitä yleensä, mistä työuupumuksessa on kysymys. Että ihminen venyy niin kuin liian pitkälle ja kysymys on niin kuin yksinkertaisesti sanottuna, että työlle annettuja panosteja ja sitten siitä saatujen vastineiden pitkään kestäneestä epäsuhteesta. Että tässäkin kuuluu tässä tarinassa selvästi, että okei, tehdään paljon, tehdään liikaa, venytetään päivää. Tavoitteet on epäselviä, minkä takia myös rehkitään liikaa. Mutta sitten toinen puoli, mitä me ei saataisi niinku unohtaa, sit kun me lähdetään ratkoa tätä ongelmaa, on se, että hän koki myös, että hän sai liian vähän vastinetta, liian vähän palautetta, niin kuin hän sanoi, ei saanut esimiehen tukea. Kaikki tämä, että se mitä me ei kiireellä voida tehdä, niin on jotain, mutta se mitä me voidaan tehdä kaikille sille hyvälle, mitä työyhteisö ja johtaminen ja tämän kaltaista se tekee, niin se on niin kuin olennainen osa. Ja sitten toi kertoo myös sen, että työuupumuksesta on mahdollista toipua, mutta prosessi on usein pitkä. Työuupumus ei synny yhdessä sesongissa, että se syntyy pitkällä aikavälillä, kehittyy. Ja kun me ollaan vähän sammakoita vedessä, että pikkuhiljaa lämpötilaa nostamalla, niin me koitetaan vaan venyä ja sitten se lopulta menee niin kuin yli äyräinen, mutta se toipuminenkin on sitten hidasta ja pitkä. Onneksi se on mahdollista. Miten Jenny ja Anne, tulette myös omassa työssä olleet tällaisten keissien kanssa tekemisissä, millä teidän silmin näytti? Kumpi vaan ensin. Ainakin näin niin kuin työsuojeluviranomaisen näkökulmasta niin näytti aika tyypilliseltä siinä mielessä, että lähti miettimään, että olisiko ton voinut kokonaan ehkäistä. Kun työsuojeluviranomaiselle tulee yhteydenottoja, niin hyvin tyypillistä niin kuin tässäkin niin kysymykset, että miksi esimies ei havainnut tilannetta paljon aikaisemmassa vaiheessa. Miksi se oli mennyt jo noin pitkälle. Ja vielä jos ajatellaan vielä taaksepäin, olisiko voitu jo työyhteisötasolla tunnistaa niitä taustalla olevia kuormitustekijöitä ja niihin jo puuttua jo ennen kuin edes alkaa olemaan niitä aikaisimpia hälytysmerkkejä ikään kuin yksilötasolla. Ja tuohon liittyy myös se, että sillä oli ollut kuntaliitos, joka aiheutti sitten organisaatiossa kaikenlaista epäselvyyttä. Miten Anne? Joo, kiitos. Ihan samanlaisia näkemyksiä ja kokemuksia ja kuultuja tarinoita. Tämä on asia, jolle ei ole immune ja edes työhyvinvoinnin työsuojelun asiantuntijat itse, että just tämä sammakko vedessä ilmiö, että kun sulle pikkuhiljaa tulee lisää työtä ja tehtävän kuva laajenee ja epäselviytyy tai epäselvenee ja että sitä ei huomaa itse, että missä tulee se raja, että nyt pitäisi jo tehdä jotain tai panna stoppia, niin sitten käy niin, että onneksi joku muu, hänellä työsuojelupäällikkö näki, että nyt ei ole kaikki kunnossa, että joku ulkopuolinen puuttuu siihen. Mutta tässä on myös se takana, että kun ihminen tekee niin innokkaasti sitä työtä, pitää siitä työstä, että haluaa tehdä sitä paljon ja hyvin, niin se niin kuin osaltaan vie sitä uupumusta kohti. Et siinä on niin kuin taustalla just se halu tehdä paljon ja hyvää ja tunnollisesti, niin voi niin kuin johtaa sit ikävään lopputulokseen. Mutta tärkeää on se, että joku näkee ja puuttuu, jos ei itse osaa ajoissa reagoida. Jari. Jos tuohon saa jatkaa, niin tämä on just tämä niinku puuttuminen, että yhteisössä joku näkee tai esimies näkee, ja sehän on tämä huono puoli tässä itseohjautuvuuskeskustelussa, mihin suomalaista työelämää pyritään nyt viemään. Se huono puoli on se, että esimiestasoja on vähennetty ja ei välttämättä ole niitä ihmisiä, jotka sitten tarttuu ja puuttuu ja näkee, että voidaanko siihen luottaa, että se kollega riittää siinä vierellä tähän tehtävään. Tämä on se iso haaste. Ja hassuintahan oli, että hän on itse työsuojeluvaltuutettu, niin tämä on kaikkein jotenkin absurdeinta tässä, että ei löydy sitten tukea sitten hänelle. Toi Sari tuossa videolla kertokin jo vähän, että mille työuupumus tuntuu. Mille se en tiedä, onko omakohtaista kokemusta tai työn kautta, mutta kertokaa vielä, mikä sen uupuneen ihmisen fiilis on. Mä kerkeen aloittaa. Joo.
vaikka olisi luullut, että Jari täydentää. Mutta siihen liittyy hirveän monet fyysiset oireilut unettomuudesta lähtien. Mut ihmisen keho on niin monimutkainen, että kuka oireilee migreenillä, kuka vatsaoireilla, kuka ihottumalla ja niin poispäin. No tietenkin tyypillisiä on verenpaineen nousu, sydämen sykkeen nousu, ei enää palaudu. Ja ammatillisen itsetunnon heikkeneminen on yksi semmoinen aika selkeä piirre myös, että ei enää usko itseensä ja omaan työhönsä, vetäytyminen sosiaalisista suhteista ja niin poispäin. Että se oireisto, miten se näkyy ja tuntuu terveydessä, on moninainen, mutta varmasti Jari täydentää sitä. Joo, jos voi sen verran. No joo, tutkijamaisesti täydentää. Tosiaan nämä, niin kuin sanoit, että nämä erilaiset vähän epäspesifitkin stressioireet, mitkä voi olla vähän erilaisia eri ihmisillä. Joku reagoi vatsalla ja joku usein nukkuminen kärsii ja tämän kaltaiset asiat ja joku taas ihoillaan reagoi. Mutta niitä niin kuin ydinoireita työuupumukselle tosiaan perinteisesti, että väsymyksestähän siinä on ytimeltään ennen kaikkea kysymys. Väsymys, josta ei palaudu, joka on kroonistunutta väsymystä, lomaa ei jeessa. Ja siitä seuraa sitten se kyynistyminen, joka on itse asiassa niin kuin sellainen suojautumiskeino, että kun on niin väsynyt, niin on niin kuin jotenkin pyrkimys selviytyä tällä, että mä vähän vetäydyn, ei tämä työ niin tärkeää olekaan, ei tämä ole niin merkityksellistä, ei nuo ihmiset, työkaverit ole niin tärkeitä. Että se on tavallaan suojakeino, mutta se toimii huonosti, niin kuin ymmärrätte, että se niin kuin käytännössä lisää sitä väsymystä. Ja perinteisesti kolmantena on tosiaan pidetty sitä ammatillisen itsetunnon pystyvyyden kokemuksen heikentymistä. Nyt meillä on juuri alkanut hanke, ehkä voi kertoa siitä, jossa me vähän kansainvälisenä yhteistyönä haastetaan tätä, että mitä se työuupumus oikein on, että ytimeltään se olisi sitä väsymystä ja sitten sitä henkistä etäisyydenottoa, kyynistymistä työssä, mutta ammatillinen itsetunto, monet tutkimukset kertoo pikemminkin seurausta sit työuupumuksesta, että se seuraa siitä, kun sä oot jatkuvasti väsynyt ja kyynistynyt. Sen sijaan, mikä helposti unohdetaan ja mikä osin tuli ainakin tuossa videollakin, niin on erilaiset kognitiivisen toiminnan häiriöt, että uupunut ihminen puhuu, että ei muista enää, ei pysty keskittyä, ei pysty palauttamaan mieleen. Se on sellainen arkinen havainto ja sitten tämä on semmoinen myöskin se tunnehallinnan niin kuin häiriöt, että alkaa vaan itkeä yksi, kaksi, eikä itsekään oikein ymmärrä, tai saa raivareita tai muita. Nyt otetaan niin kuin nämä huomioon ja me toivotaan, että me pystytään tämmöinen menetelmä validoimaan, mutta myöskin käytännössä tuottaa niin selkeät ja arkiset tavallaan tunnusmerkit työuupumukselle, että jokainen pystyisi arvioimaan paremmin omalla kohdallaan, missä menee. Se ei vielä tosiaan pelasta, mutta että ainakin on se tieto olemassa, että mitä merkkejä seuraamalla, mitä liikennevaloja, että oranssit valot nyt kiinnitä huomioon jo kiireen vilkkaan, niin tämä on meidän hankkeen tavoite. Onko siellä nyt muita niin kuin työuupumusta aiheuttavia asioita, joita ei tässä ole jo mainittu? Erilaiset yötyö, vuorotyöasiat, minkälaisia tekijöitä nämä ovat? No tekijöitähän on tietenkin monenlaisia, että nyt ehkä niin kuin monesti kun puhutaan työuupumuksesta ja kiireestä, niin ensimmäisenä tulee mieleen, että se liittyy siihen, että meillä on liikaa töitä. Ja tämähän näkyy ainakin työsuojelutarkastuksella, että tämä tulee se ensimmäisenä esille. Mutta sitten kun alkaa vähän niin kuin kyselemään, että hei, että olette nyt tunnistanut tämän kiireen, niin silloinhan no, ehkä tyypillistä, että sitten ei olla ollenkaan selvitetty, että mistä se johtuu. Tämä on tyypillistä työpaikoilla. Mutta sitten kun sitä lähtee työpaikalla miettimään, niin eihän se ole niin yksinkertaista, että se on vain niin kuin työmäärä ja aikapaine tai esimerkiksi nämä työaikoihin liittyvät asiat, vaan siihen liittyy paljon muitakin asioita. Et yhtä lailla tekijät, jotka liittyy ihan siihen omaan tehtäväkuvaan, että voi olla semmoinen tehtävä, joka koko ajan keskeytyy, tai voi olla se suuri tietotulva, tai joutuu tekemään erilaisia asioita samaan aikaan, ja tämän tyyppisiä, tai on ne hankalat asiakassuhteet, niin kuin sen tyyppistä painetta. Tai se voi liittyä siihen omaan työyhteisön niin kuin sisäiseen toimivuuteen. On vuorovaikutusongelmia tai tiedonkulun ongelmia, joko kollegoiden tai esimiesten kanssa. Ja kaikki nämä tekijät sitten semmoisena niin kuin vyyhtinä, kaikki nämä tekijät voi aiheuttaa sitä kiireen tunnetta, ja sitten siitä tietenkin voi tulla näitä negatiivisia seuraamuksia. On. Joo. Just se, että itsekin haluan täsmentää sitä, että kun meillä puhutaan niin kuin sen yksilön kokemasta kiireestä ja oireilusta, niin tärkeintä työelämässä on kartoittaa, että mistä se johtuu siellä työssä, työorganisaatiossa, tarkastella työjärjestelyjä, työn organisointia,
siinä on hirveän paljon asioita, mistä Jennikin jo avasi monta näkökulmaa. Lisäksi se, että miten on työntekijän osaaminen tai koko henkilöstön osaaminen suhteessa tämän hetken työvaatimuksiin. Että meillä hirveän paljon kehittyy erilaiset ohjelmistot, tulee uusia laitteita ja härveleitä käyttöön. Osataanko niitä käyttää, toimiiko ne tarkoituksenmukaisella tavalla nämä kaikenlaiset erilaiset ohjelmistot ja niin poispäin. Eli sekin jo voi ruveta aiheuttamaan niin kuin semmoista uupumuksen tunnetta, että ei ole... Niin kuin, ei hallitse sitä työtä, mutta semmoisen haluaisin vielä palauttaa mieleen, että kun meillähän työturvallisuuslaki, jota työsuojeluviranomainen valvoo, niin sanoo, että työnantajan täytyy tehdä riskien tai vaarojen ja haittojen arviointi, kartoittaa ne tekijät työssä, fyysiset ja henkiset tekijät, jotka aiheuttaa mahdollisesti haittaa tai vaaraa työntekijän terveydelle. Ja työturvallisuuslaki puhuu myös henkisestä terveydestä. Eli meillä ei vielä työpaikoilla hirveän hyvin osata tehdä sitä arviointia, että miten, mitkä elementit työssä vaikuttaa työntekijöiden henkiseen terveyteen. Ja se on semmoinen iso kysymys. Itse asiassa me oltiin eilen ja toissapäivänä Jennin kanssa Tukholmassa kuuntelemassa 6 eri maan niin kuin näkemyksiä siitä, että miten puututaan työpaikkojen psykososiaalisiin kuormitustekijöihin, ja Ruotsi oli siellä vähän niin kuin mallimaana, jolta kuultiin vähän oppia. Että tämä on monissa maissa niin kuin sellainen hyvin ajankohtainen kysymys. Niin, miksi meillä ei tätä sitten osata tehdä? Haluaako Jari vaikka kommentoida? Saanko vielä kommentoida tähän työuupumuksen? Lyhyesti, joo. Yritän olla lyhyt, joo. Niin että just tämä on hirveän tärkeää, että me usein samastetaan kiire ja työuupumus, ja kiire siis... Mitä se on? Se on tekemättömien töiden paine. Jari, mennään keskustelussa kohta puhumaan siitä, mikä on oikeaa kiirettä. Okei, hyvä. Mikä en ei. Puhu siitä. Niin, mutta sitten meidän just päättyneessä 40 kunnan hankkeessa tutkin sitä, että mitkä erilaiset kuormitustekijät ennustaa 1,5 vuoden päähän työuupumusta. Ja toki se kiire, aikapaine on yksi semmoinen, mutta sitäkin enemmän ennusti tämmöiset työn estetekijät, jotka estää ihmistä tekemästä työtä, kuten roolikonfliktit työpaikalla ja että ihmisten kokemus, että heidän työtään koskevista asioista päättää ihmiset, jotka ei oikeasti ymmärrä heidän työtään, ja toimimattomat tietojärjestelmät, mitä säkin sanoit. Eli että ne syyt on vähän moninaisemmat kuin vain kiire. Vaikka se onkin se ydinkysymys tietysti. Joo. Oliko Jennillä vielä tähän? Kommentoin sitä, mitä Anne toi esille, se perusvelvollisuus työnantajalla pitää tunnistaa ne taustalla olevat työnkuormitus. Ja jokaisella työpaikallahan ne omat työnkuormitustekijät, jotka sitten on aiheuttaa sitä vaaraa. Ja valvonnan näkökulmastahan tämä näyttäytyy niin, että kun tarkastuksia tehdään, niin 1/4 tarkastetuista kohteista, niin havaitaan tässä asiassa, perusasiassa, puutteita. Et ikään kuin, jos kysytään nyt sitä, että miksi ikään kuin kiire sairastuttaa, niin kyllähän se vastaus on myös se, että ei olla osattu toimia työturvallisuuslain mukaan, ei osata tehdä niitä perusasioita, mitä pitäisi tehdä työpaikalla, jotta voidaan saada se tilanne hallintaan. Niin kuin me kaikki tiedetään nämä toiselta syyt ja miten niihin pitäisi puuttua. Ja mä olen yksinkertainen toimittaja, niin mä aina etsin syyllisiä. Kenen vika tämä on, että niihin ei osata puuttua? Miksi ei löydy sitä osaamista? Kuka vaan haluaa aloittaa? No, lähdetään rivissä järjestyksestä. Kenen vika? Meillähän lainsäädäntö lähtee siitä, että tämä on työnantajan velvoite. Selvittää ja arvioida työoloja ja niiden vaikutuksia työntekijöiden terveyteen ja turvallisuuteen. Mutta vika on vähän inhottava lähtökohta, mutta sanotaan, että tämä vaatisi osaamista ja ymmärrystä. Meillähän myös työturvallisuuslaki sanoo, että työnantajan täytyy ohjeistaa esimiehet. Työjohtotaso, keskijohtotaso, ylinjohto, kaikkien pitäisi olla tietoisia siitä omista työsuojeluvelvoitteistaan työpaikalla. Eli jo se on kouluttamis- ja perehdyttämiskysymys, että tiedostettaisiin tällaisten asioiden olemassaolo ja terveydellinen merkitys. Meillä lainsäädäntö lähtee siitä, että se on työnantajan vastuulla, mutta tietysti nyt työterveyshuollolla on oma roolinsa, työsuojelupäälliköillä, työsuojeluvaltuutetuilla, luottamusmiehellä on oma roolinsa, työntekijällä on myös oma roolinsa, tuo esiin huomaamiaan epäkohtia, että kyllä jokaisella on paikkansa tässä paketissa. Joo, samaa mieltä. Ajattelisin, että lainsäädännön osalta meillä on niin kuin aika hyvä tilanne, näkisi, että se mahdollistaa tosi paljon hyviä asioita, sä osaat paremmin sanoa, mutta se on niin kuin aika hyvällä tolalla. Se on osaamiskysymys,
Sitten se on myös asennekysymys, ei kaikilla työpaikoilla välitetä oikeastaan, ei johto välitä, ei oikein. Ja sitten kun ei osata, niin sitten se on sellainen kanssa suoja, että ei välitetä. Se on myöskin tämä prioriteettikysymys, että meidän kulttuurissa jotenkin se ihminen työpaikoilla ei sitten kuitenkaan tule ekana, ei vielä vaikka sen eteen tässä moni maassa me tekee töitä, että nähdään, että se tuloskin syntyy sen hyvinvoivan, motivoituneen ihmisen kautta. Siinä on niin kuin monenlaisia tällaisia tekijöitä, että mitkä vaikuttaa siihen, että asiat ei niin kuin muutu, ainakaan kovin nopeasti. Jennyllä vielä tähän. Joo, nostit esille tämän lainsäädännön, joka ikään kuin lähtökohtaisesti on hyvä. Mutta ehkä just se ongelma, että työturvallisuuslaki kuitenkin on ehkä kuitenkin, vaikka siellä on nostettu esille myös näitä psykososiaalisia kuormitustekijöitä ja siihen liittyviä teemoja, mutta kuitenkin moni pykälä on kirjoitettu semmoisen fyysisen työympäristön näkökulmasta. Et kun työnantaja lähtee pohtimaan, että hei, että mitä tässä nyt pitäisi tehdä, niin ei sieltä ikään kuin selkeästi nouse esille, että mitä pitää tehdä tai miten. Ja työsolutarkastuksilla niin hyvin paljon joudutaan ihan lähtemään avaamaan niitä pykäliä, että mitä tämä tarkoittaa nyt tästä näkökulmasta. Tämähän näyttäytyy myös niin, että vaikka on ikään kuin ammattilainen, jos ajatellaan jo työsuojeluviranomaista tai just työsuojeluvaltuutettu ja päällikkö, joka saa koulutusta, tai puhutaan myös työterveyshuollosta, jonka tehtävä on ollut olla siinä ikään kuin lakisääteisenä apuna työpaikalla, niin heilläkin on ikään kuin vaikeata ymmärtää, että mitä pitää tehdä. Ja tämäkin semmoinen niin kuin mun mielestä tärkeä niin kuin näkökulma se, että työterveyshuollon osaamista, siihenkin pitää kiinnittää huomiota, koska heidän tehtävänsä on sitten tehdä työpaikkaselvityksiä ja tuoda esille niitä työn kuormitustekijöitä, jotka on sen kyseisen työpaikan vaaratekijä, ja arvioida, että mitkä tekijät nyt on sellaisia, mitkä edellyttää toimenpiteitä, ja vielä antaa toimenpidesuosituksia työpaikalle, että mitä niille pitäisi tehdä. Mutta hyvin paljon havaitaan valvonnassa, että työpaikat ei saa sieltä työterveyshuollosta sellaista työpaikkaselvitystä, joka sitten täyttää sen, mitä tässä on ajateltu. Hyvä. Jari, nopea kommentti. Saisinko pyytää yleisöstä joku, voisitteko tuoda minulle kynään? Mä olen hukannut kynäni. Kiitos, Tatu. Tuohon halusin vaan tuohon syyllisyysjuttu, että tietysti on niin kuin vastuullisia, että on lainsäädännönkin kautta vastuullisia ja sitten me ollaan niin kuin yhteisvastuullisia toinen toisistamme ainakin moraalisessa mielessä, mutta musta se hyvä lähtökohta olisi miettiä myös, että mikä on mahdollista, mikä on lupa ja mitä me jokainen voitaisiin tehdä niin kuin sen eteen, niin nyt jokainen voi itseltään meistä kysyä, että koska viimeksi on kysynyt muulta kuin ihan lähimmältä työkaverilta, että mitä sulle kuuluu, että niin pienestäkin se lähtee. Ja jos ihminen on todella kuormittunut, niin sehän alkaa tuollaisista kysymyksistä itkemään, koska sitten ei ole ehkä kysytty moneen vuoteen sitä asiaa, että niin kuin sellaista riittävän ajoissa me tarvitaan myöskin. Hyvä. SAK:n työolobarometri kertoo jotenkin aika huolestuttavia lukuja, että jos jopa 40% SAK-laisista työntekijöistä niin kuin kokee työnsä kuormittavaksi tai haitalliseksi terveydelle, niin Anne, mistä tämä kertoo, että kun tämä kiire ja uupumus hiipii yhä enemmän näihin tällaisiin niin kuin duunariammatteihin, että tämmöisessä asiantuntija- ja toimistoväsykkätyössähän se on ehkä ollut jo pidempään olemassa, mutta mitä tämä kertoo? No se kertoo tilanteesta, että 4 vuotta sitten samaan työolobarometrikysymykseen, niin 30% vastasi noin ja nyt 40%, että se on aika huikea nousu. Mutta se on varmaan tämä niin kuin tämmöinen yleinen työelämän rytmin tiukentuneet urakat, jopa rakennusalalla. Raksamiehet sanoo, että on niin kiire, tiukat urakat, että ei tämä pää kestä. Siis perinteisesti fyysisesti raskas ala, jossa työtapaturmat on niin kuin se iso juttu, niin sielläkin koetaan jo, että kun ei pää kestä tätä kiirettä, ei pysty tekemään sitä työtä, minkä haluaisi tehdä hyvin annetussa ajassa. Ja no, joillakin aloilla on varmasti myös resursointikysymys tyyliin julkisella sektorilla, jos ei ole rahaa pitää riittävästi henkilöstöä työmäärään nähden. Se on varmasti ihan yksi selkeä fakta myös, että työntekijöitä niin kuin kyselyissä ilmenee, että porukat kokee, että työntekijöitä on liian vähän siihen työmäärään nähden. Että tässä on niin kuin monta ison linjan syytä tähän tilanteen huononemiseen. Rakennusliiton daamit siellä nyökyttelee, että näin rakennuksilla on. Miten työsuojeluviranomaisen näkökulmasta, mitä syitä arvioisit olevan taustalla? Kyllä mä ajattelisin, että se johtuu siitä, että työpaikoilla ei hoideta niitä asioita, niitä velvollisuuksia, mitä pitäisi tehdä tältä osin.
Että mikäli niin kuin systemaattisesti ja järjestelmällisesti huolehdittaisiin niistä lain velvollisuuksista, eli mitoitetaan se työ järkevällä tavalla, suunnitellaan se työ ja toteutetaan niitä velvollisuuksia, niin kuin se keskeinen tämä riskin arviointi, mitä jokaisella työpaikalla pitäisi tehdä, että ennakoivasti tunnistetaan ne työn kuormitustekijät ja löydetään ne ratkaisut, millä voidaan vaikuttaa siihen, niin ikään kuin jos havaitaan tarkastuksilla, johon on tietenkin aika pieni osa, mitä työsuojeluviranomainen näkee, ja jo me havaitaan niin paljon puutteita. Ja kyllähän se kertoo siitä, että ei olla hoidettu niitä velvoitteita, jotka on niin kuin ennakoivia. Että se on mennyt vähän nyt siihen, että työpaikalla enemmän reagoidaan, eikä tehdä sitä, mitä pitäisi tehdä. Ja se varmaan kuvaa nyt sitä, että sitten koetaan aika vahvasti kuormittumista työpaikoilla. Jos meistä yhä useampi, yhä isompi joukko alkaa uupua ja on enemmän tai vähemmän romuna, niin onko SAK:ssa tehty arvioita, että minkälainen niin kuin kansantaloudellinen ongelma tämä on? Kuinka monta miljardia menetetään? No SAK:ssa ei ole tarvinnut tehdä laskelmia, kun ministeriön työryhmä on tehnyt takavuosina laskelmia työhyvinvointitalousasiantuntijoiden kanssa. Että kyseessä on niin kuin useat miljardit, joita valtakunnassa menetetään tämmöisen työkyvyttömyyden takia. Ja niihin lukuihinhan me nyt nojataan yleisesti valtakunnassa. Kyseessä on niin kuin mittava taloudellinen ja tuottavuustuloksellisuuskysymys myös. Joo. Onko TTL:ssä tai AVEissa pistetty euroja jonon tehty laskelmia? Kyllä työterveyslaitoksellakin on niitä tehty. En osaa sanoa, miten hyviä ne itse asiassa ovat, mutta helposti tässä tosiaan, että meidän on helpompi laskea niitä kulupuolen asioita tuottavuusvaikutuksia. Sitten tulee vielä se niin kuin aito tuottavuuspotentiaali, että mitä jää tapahtumatta, kun ihmiset tekevät huonovointisena töitä ja ilmapiirivaikutukset, kaikki tällaiset. Semmoiseen meidän pitäisi olla kauhean innovatiivisia kaikki oman työmme suhteen ja tuoda se optimaalinen työsuoritus. Sen vaikutus on myös suuri ja se on niin kuin todella vaikeasti määriteltävissä rahassa. Mitä jää saamatta, kun ihmiset ovat liian kuormittuneita ja kiireisiä. Tuossa aika tyypillinen vastaus, mitä nykyään saa, kun soittaa puhelimella, hoitaa asioita, kysyy, että mitä kuuluu, niin kaikkien ihmisten ensimmäinen vastaus on tämä kiire siellä työelämässä. Niin puhutaan vähän kiireistä. Minkälainen merkitys niin kuin julkisuudessa annetuilla esimerkkeillä on tähän kiireen tunteeseen? Tässä on Hesarin jutusta poiminta, kuinka meillä on ihan mahdottoman kiireinen ulkoministeri, joka painaa töitä yötä päivää ja häiritsee vielä alaisiakin jatkuvasti. Onko tällaiset esimerkit miten vaarallisia? Tämähän on hirveän hyvä esimerkki, koska puoluekannoista riippumatta me suurin osa varmaan sympataa Pekka Haavistoa ja sitten tulee tämmöinen viesti tietoa, että kyllähän tämä on niin kuin huono signaalihan tämä on työyhteisön sisällä ihmisille yleensä, että jos sieltä kaikki tiedätte, jos te saatte esimiehiltä ne puolilta öin ja viikonloppuisia ja kaiken aikaa viestejä, että vaikka se on, niin kuin sitä on vaikea ajatella, että se on hänelle hyvä tapa toimia, mutta jotain siitä helposti tarttuu, että on roolimallia. Ehkä se odotus on, että minunkin pitäisi samalla lailla tehdä asioita ja toimia väkisinkin. Että kyllä se tietysti hyvä on, jos noita sähköpostejakin laittaisi vähän niin kuin jollekin asetuksille, että ne lähtisi vaikka aamulla sit menemään mieluummin kuin kello 1 aamuyöllä, jolloin niitä ei luultavasti toivottavasti kukaan lukemassa. Että on nämä, kyllähän nämä muokkaa, pikkuhiljaa nämä muokkaa sitä käsitystä, että mitä on työn tekeminen tänä päivänä. Että kyllähän nämä kaikki signaalit, semmoiset tekemisen tavat, mitä me nähdään työyhteisöissämme ja miten me venytetään ja tsempataan ja kaikki tekee niin kuin parhaansa. Mutta sitten se muokkaa sitä käsitystä, että no työn kuuluukin olla tällaista ja mun kuuluukin voida vähän olla stressaantunut koko ajan vähän. Että kyllähän siinä semmoinen niin kuin mukautuminen tavallaan tapahtuu. Että se on. Mites AVEissa tai SAK:ssa, onko ohjeita, milloin saa sähköpostia lähetellä ja kuinka kiirettä saa päivitellä? Kyllähän tämä problematiikka näkyy monestikin työsuojelutarkastuksilla, että tulee sellainen tunne, että koko niin kuin se työyhteisö, siellä on jonkunlainen niin kuin epäterve työpaikkakulttuuri, että niin kuin ollaan ikään kuin jo hyväksytty, että se on ihan ok, että vaikka kun on tehty saldoylityksiä, että sieltä nyt leikkaantuu 100 tuntia pois ja se on ikään kuin, ei niin kuin reagoida ja nähdä enää, että tämä on huono juttu. Ja monestaan se saattaa olla just niin, että esimies tai joku tietty joukko siellä työyhteisössä niin toimii jonkinlaisena mallina.
Ja sitten tietyllä tavalla ei siellä tunnisteta, että siinä on jotain ikään kuin epätervettä siinä työpaikkakulttuurissa tai toimintatavoissa. Tältä osin tietenkin kannattaa muistaa, että työnantajalla on velvollisuus antaa opetusta ja ohjausta, löytyy pykälä. Mitä tämä tarkoittaa esimerkiksi tämän tyyppisissä tilanteissa? Työnantajan pitäisi antaa ne ohjeet ihan yhtä lailla kuin jossain rakennustyömaalla, että pitää olla ne kypärät ja niin pois, ja niin miten se tehdään, niin tässäkin pitää antaa opetusta ja ohjausta, mitkä ne on ne turvalliset työskentelytavat. Ja tämä on nyt sellainen asia, mitä jokaisella työpaikalla pitäisi miettiä, mitä se tarkoittaa, mutta se on lain velvoite. Mites Anne, joko SAK:ssa suunnitellaan huoneen tauluja ohjeistukseksi? Ehkäpä tämän seminaarin jälkeen, mutta ei meillä vielä mitään tämmöisiä sähköpostin lähettelyaikatauluja ole. Mutta toki varmaan jokainen tuntee vähän nahoissa, että onko fiksua yöllä laittaa vai olisiko parempi nukkua. Mutta tuosta roolimallista vielä, että kyllähän meillä edellinen työ- ja oikeusministeri sitten uupui, että kyllähän me valtakunnassa nähtiin, että mitä tapahtuu ihmisille, jolle annetaan liikaa. Että kyllähän se taas oli meille yhdenlainen esimerkki, että ihminen ei kestä määränsä enempää. Kaikki ihmiset on vaan ihmisiä ja ei meidän elimistö ja aivot riitä enempää kuin mihin ne riittää. Mutta nyt piti sanoa jotain muutakin, mutta se hävisi. Mennään eteenpäin. Ehkä se palaa kohta. Joo. Miten Jari, sen työn, se työ mitä te teette, niin millaista hallaa tällaiset julkiset kommentit niin tekee teidän työlle? Tällaiset jutut? Ei kun mä en näe ollenkaan sitä noin. Mä näen, että tämä on hyvä juttu. Hyvä, että tulee esiin. Lisää keskustelua, niin kuin mekin keskustellaan. Ja nämä on just niitä erittäin vaikeita asioita, mitä tähän liittyy. Niin kuin, että sulla on vastuullinen tehtävä, Pekka, luultavasti, niin kuin, että millä hän rajaa. Jos hän pitäisi normi virka-ajansa, niin varmasti tulisi, sitten moitittaisi, että ei hoida hommia ollenkaan. Tämä on musta hyvä, tämä on niin vaikea asia jollain, että se on hyvä myös ymmärtää se niin kuin monimuotoisuus. Ja sitten päästä keskustelemaan, no onko semmoisia pelisääntöjä. Mä luulen, että on vähän vanha-aikaista. Mä olin muutama vuosi sitten Microsoftin asiakastilaisuudessa puhumassa ja just näistä samoista teemoista. Ja sieltä mä niin kuin ehdotin jotain tällaista sähköpostin juttua, niin kaikki niin kuin silleen, että toi nyt on maailman vanha-aikaisinta. Ja sitten se ajatteli, sitten se hyöky sieltä maailmasta niin kuin tähän meidän, että nyt se on niin kuin ainakin omassa työtodellisuudessa, että ihmiset monet lähettelee milloin sattuu, eikä sitä enää keskustella. Mutta silti sitä keskustelua on hyvä käydä ja niitä roolimallijuttuja käydä. Ja musta tämä on oikein hyvä esimerkki, että tämä lisää sitä keskustelua. No nyt mä muistin, mitä piti äsken sanoa. Muutti pätkii, mistä johtuu. Niin se, että kun me ollaan Suomessa totuttu työympäristössä puhumaan vaikka valaistuksesta, että huono valo, mä en näe, silmät väsyy, tai huono sisäilma, mä en saa happea, pitää tehdä jotain. Että me ollaan totuttu niin kuin tämmöisiin fyysisiin työsuojeluasioihin reagoimaan ja puuttumaan. Se on meille tuttua. Mutta yhtä lailla meidän, tämä on niin kuin uusi tuleminen, että meidän pitää oppia niin kuin hyväksymään se, että tämä on myös niin kuin työsuojeluasia, että mihin pitää puuttua, eikä vaan niin kuin kokea sitä, että tämä nyt on mennyt tähän, että tällaista on. Että meillä on, niin kuin, tämäkin on hyvä keskustelu sille aloittaa valtakunnassa puhe siitä, että mitkä on niitä semmoisia oireita työssä, mihin pitää puuttua samalla lailla kuin huonoon valaistukseen tai vetoon tai muuhun tämmöiseen fyysiseen juttuun, että ne menee niin kuin sit samalle viivalle. Niin, onko tuosta kiireestä tullut vähän sellainen muoti-ilmiö, statussymboli? Puhutaanko siitä liian kevyesti, että verrataan niin kuin rinnastetaan sellainen normaali kiire hetkessä niin kuin uupumukseen? Joo, mä en tykkää sitä keskustelusta ollenkaan, niin kuin, että se olisi muotia tai sitten se, että se on tunne. Että jo, mä näen niin kuin punaista, että kun kuulee tuolta ihan työntekijöiltä, että kun ne ei saa tehtyä siinä ajassa sitä hommaa, mikä niille on annettu. Vaikka sulla on potilaita liikaa annettu aikaa, kodinhoitaja juoksee pää kolmantena jalkana, niin vanhuksen luonta toisen luo, ja sulla on 7 minuuttia aikaa yhdessä kodissa, se on ihan älytöntä. Niin sitten siihen, jos joku tulisi sanomaan, että kuule, kiire on tunne, niin ei kiitos. Niinpä. Jari. Joo, muistakaa se itse aikana oli Stakesissa ja Vappu Taipale oli pääjohtaja, ja sanoi, että kiire on vain mielentilaa, ja mä ajattelin, että joo, mä en kanssa näistä muoti-ilmiöitä. On varmasti työpaikkakulttuureja, jossa se kiire ja paljon tekeminen ja ylityökulttuuri on niin kuin kova juttu ja sitä kuuluu ja odotetaan, mutta että en lähtisi samoin kuin musta tuntuu oudolta, että työuupumus olisi joku
brassailuaihe, että se on niin kuin jokainen, joka tunnistaa ilmiön, niin siinä ei ole mitään niin diivaltavaa. Mutta sellainen ehkä, että kyllähän meidän kulttuurissa on paljon luvallisempaa sanoa, että mulla on liikaa töitä, mulla on kiire, kun sen sijaan sanoo, että mulla on liian vähän, mulla on niin kuin aliha, ja me ollaan tutkittu niin kuin työssä tylsistymistä, ja kyllä sekin on ilmiö, ja sen niin kuin oireet on osin samanlaiset kuin työuupumuksessa. Että kyllä meillä on ihmisillä myös sellaista niin kuin sitä kapasiteettia, osaamista, motivaatiota olisi paljon enemmänkin, enempäänkin monella, mutta sitten se kiire aiheutuu taas jostain muista asioista. Niin kuin työsuojeluviranomaisen näkökulmasta tämä sana kiire ja sen käyttö ja sen eri merkitys, koska sehän niin kuin on äärimmäisen ongelmallinen, joku ajatellaan sitä, että esimiehellä on, tai työnantajalla on velvollisuus ryhtyä toimenpiteisiin, kun saa tietoon, että työntekijä on kuormittunut terveyttään vaarantavalla tavalla. No miten me työntekijöinä kerrotaan ja ilmaistaan se, että me ollaan kuormittuneita? No se saattaa just olla se, että sanoo, että mulla on niin kiire. No mistä se esimies tietää siinä tilanteessa? Onko tämä nyt tämmöinen jonkunlainen hetkellinen, ohimenevä tilanne, vai onko se sellainen ikään kuin vakava tilanne, että syntyy velvollisuus puuttua lain mukaan tilanteeseen? Niissä tapauksissa, mitä työsuojeluviranomaiselle tulee valvottavaksi, niin ihan tyypillistä on se, että nämä osapuolet on täysin eri mieltä siitä, että onko työntekijä ilmoittanut työnantajalle siitä hänen kuormittumisestaan. Tarvitaan mun mielestä työpaikalle ihan niin kuin selkeitä ohjeita siihen, että miten pitää ilmoittaa. Että ihan yhtä lailla kuin monilla työpaikoilla on tehty pelisääntöjä siitä, että miten pitää ilmoittaa, jos kokee häirintää, epäasiallista kohtelua, niin me tarvitaan myös nyt työpaikoille sellaisia selkeitä ohjeita, ettei niin kuin mene ikään kuin ohi se viesti. Pitää antaa ne helpommat sanat tälle asialle myös, että niin kuin ei se esimieskään voi ikään kuin päätellä. Toisaalta joskus tuntuu myös siltä, että esimiehilläkään tietenkään ei ole sitä riittävää osaamista tunnistaa sitten tarvittaessa se kuormittunut työntekijä, että ei voi jäädä myöskään odottelemaan sitä, että uupunut henkilö jotenkin tietyllä sablunalla tai tietyllä sanoilla tai jotenkin tietyn mallin mukaan ilmoittaa asiasta, että totta kai esimiehellä on myös se velvollisuus sitten tunnistaa, mikäli se kuormittuminen on niin ilmeinen. Jari, mainitsit sen alussa sen teidän uuden projektin. Onko se just tätä, että annetaan niitä sanoja kertoa ja menetelmiä kertoa siitä uupumuksesta? Kyllä, jotenkin sellaisella arkisella tasolla, niin kuin, että ihmiset voi tunnistaa ja niistä voisi keskustella helpommin, että ne on sen tasoa ilmiöitä. Joo. Ja tuohon vielä tuohon esimiehen, niin sehän on niin kuin aika paljon ytimeltä ja se on myös sitä, että esimiehen pitäisi uskaltaa kohdata omansa, että ei ole helppoa. Että niin kuin voi nähdä, että toisella on huono olo, mutta pitäisi uskaltaa tulla lähelle ja kohdata ja ottaa se aika ja energia, mitä se vaatii, että keskustellaan ja mietitään. Ja tämä on myös iso haaste kiireisessä työelämässä. Aivan. Oliko Annella tähän vielä? Ei just tähän, mutta minulla on muistilapulla myös positiivisia asioita, miten esimerkiksi SAK-työolobarometrissa työntekijät kokee työolot, niin kysytkö jossain vaiheessa myös niitä hyviä asioita? Vai kerronko vaikka? Toi oli hyvä avaus, sä voit nyt kertoa niitä. Tämä ilmiö, mistä me ollaan puhuttu, niin se on tärkeä, se pitää ottaa vakavasti ja siihen pitää puuttua. Mutta samaan aikaan, ettei mene liian synkäksi tämä ajattelu ja näkymä suomalaisesta työelämästä, niin esimerkiksi tosiaan tässä meidän viime vuoden barometrissa, niin 82% vastaajista kokee, että työporukka on hyvä voimavara, että yhteenkuuluvaisuuden tunne kantaa ja on semmoinen positiivinen elementti. Siis suurin osa kokee sen älyttömän hyvänä. Ja sitten 70% vastaa, että tämä kuvaa erittäin paljon tämä väittämä heidän fiilistä, että tunnen innostusta ja työn iloa. Ja sitten työ koetaan hyödylliseksi. 93% vastaa, että koen työni hyödylliseksi. Ja töihin on pääsääntöisesti kiva mennä. Vain 3% on täysin eri mieltä. Että niin kuin isossa kuvassa niin työ koetaan niin kuin myös hyvänä ja tärkeänä voimavarana. Ja plus vielä se, että oliko se, että 98% vastaa, että meillä työnantaja luottaa työntekijään. Et meillä työ sinällään on hyvä asia, mutta sitten siellä sisällä on tämä yksi ilmiö, mutta nähdään tämä kokonaiskuva samalla. Nyt annoit syötön lapaan, pakko heittää heti vastapalloon. Miksi te sitten uutisoitte 40% tuntee yhä väsyneemmäksi itsensä? Miksi teillä on tämmöinen kärki tiedotteessa? Koska on hyviä asioita.
Sinä toimittajana ymmärrät näitä journalismin perusperiaatteita, mitkä kiinnostaa, mikä puree, mutta toisaalta se, että nostetaan kärkeen sitä, mihin pitää puuttua. Eihän se ole uutinen, että valtaosa kokee, että asia on hyvin. Eihän se ole uutinen. Ja samaan aikaan tämmöinen niin kuin terveyttä haittaava asia on niin kuin semmoinen piikki. Se oli nimittäin korkein negatiivinen asia, mitä siellä kysyttiin. Kiire oli se korkein niistä. Niin tietenkin siihen pitää puuttua. Niin se on journalistisesti tärkeä nostaa näkyviin. Luonnollisesti. Haluaako Jari kommentoida tai täydentää tämmöisiä positiivisia asioita tämän keskustelun joo, ympärillä? Joo, ja vielä tuosta mediaviestintäjutusta, kun sen kanssa on kamppailu, että kun 20 vuotta tutkimuksia, niin joka tutkimuksesta, jos sitten on joku tiedote tai uutinen, niin tekisi mieli ne kaksi asiaa tuoda. Se, mikä siellä on tosiaan sitä, mikä ei ole kunnossa, ja sitten jokaisesta porukasta, työyhteisöstä, orga-alasta löytyy niitä hyviä juttuja, jotka kans tarvittaisiin, koska ne nostaa olkapäitä ja saa ihmiset uskoa työhönsä. Mutta ei se vaan viestinnällisesti ole mahdollista saada kahta asiaa. Ja sitten se on niin kuin sama juttu, niin kuin mä ajattelen, niin kuin työsuojelu, työterveydenhuolto, työpaikat, niin on todella vaikea ymmärtää se moninaisuus, että on jotkut asiat, jotka verottaa meidän voimavaroja ja aiheuttaa stressiuupumusta. Ja sitten on ne toiset asiat, jotka synnyttää energiaa, työimuja ja kaikkea muuta. Ja meidän pitäisi jotenkin nähdä, että tämä maailma ei ole mustavalkoinen, mutta tuntuu olevan vaikeaa, sanon 20 vuoden kokemuksella, että niin kuin me voitaisiin nähdä niin kuin sekä että maailma. Olisiko Avista vielä jotain positiivisia uutisia? No kyllähän tietenkin työsuojeluvalvonnassa nähdään hyvinkin paljon sellaisia työpaikkoja, joissa on niin kuin hoidettu asiat hyvin. Et totta kai ihan mekin tuodaan esille, kun me viestitään asioista, niin kerrotaan siis niistä ongelmatyöpaikoista. Et on tärkeää tietenkin huomioida. Ehkä niin kuin keskeistä niillä työpaikoilla, joissa asiat on hyvin, niin siellä on niin kuin ymmärretty, että tämä on asia, mikä vaatii niin kuin työtä, et ei se tule niin kuin noin vaan, että siellä on järjestelmällisesti toimittu ja ennakoivasti toimittu niin, että tunnetaan ja tiedetään, mitkä ne on ne oman työpaikan työn kuormitustekijät ja kohdistetaan toimenpiteitä niihin. Et ei jäädä vaan odottelemaan ja reagoimaan sen varhaisen välittämisen mallin mukaan niin kuin yksilötasolla, vaan nähdään, että tämä on koko työyhteisöä koskeva asia, mihin pitää tehdä ennakoivia toimenpiteitä. Ja myös ehkä niin kuin keskeinen asia, että ei nähdä, että tämä on vain jotenkin sen työsuojeluporukan asia, vaan että johto suhtautuu tähän ja niin kuin, että se on koko työpaikan yhteinen asia. Ja vain ikään kuin ottamalla kaikki mukaan, niin voidaan löytää niitä keinoja, millä saadaan ne riskit hallintaan. Jarilla oli vielä kommentti tähän. Joo, positiivisista tosiaan, niin toivottavasti pian julkaistaan meidän tutkimus. Mä oon kirjoittanut kollegojen kanssa Euroopan työolotutkimuksessa, jossa on 40 000 ihmistä mukana ja 30 Euroopan maata, EU-maat ja pari muuta. Ja siellä vertailut, mitkä asiat eniten kuormittaa ja mitkä asiat eniten synnyttää työnimua ja verrattu niitä, joilla on vakinainen työsuhde, niillä, joilla on määräaikainen ja sitten vuokratyöntekijöitä. Ja näyttää, että kaikilla niillä ryhmillä, niin kuin semmoisista niin sanotusta työvoimaannuttavista voimavaratekijöistä, se, että näkee välittömästi oman kätteensä jäljet, mitä työssä on aikaa, on kaikista tärkeämpi kuin se, että on vaikutusmahdollisuuksia työhön. Että se on niin kuin hyvä juttu, ja mä ajattelin, että se selittää myös toista tutkimusta, jossa me huomattiin, että esimerkiksi sosiaali- ja terveys- ja opetusalalla niin koetaan eniten työnimua, koska sä kaikesta työn raskaudesta huolimatta, ja mä ajattelin, että tämä pätee niin kuin SAK-laisiin ammatteihin varmaan aika kattavasti, työssä näkee kättensä jäljet paremmin kuin jotain abstraktia tutkimustyötä tekeviä, että menee monta vuotta, että saa jotain aikaa, niin tämmöiset asiat on niin kuin tärkeitä synnyttää hyvää. No sitten taas sitä voimia verottaa ennen kaikkea ne kiire ja semmoiset asiat, mutta näyttää, että ne työn vaikutusmahdollisuudet voi olla niin kuin näistä positiivista asioista taas paras ehkäisemään sitä työuupumusta. Että niin kuin ne vähän vaihtelee, mitkä asiat missäkin yhteydessä on niitä tärkeitä. Ja vuokratyöntekijöille esimerkiksi esimiehen tuki olisi tosi tärkeä suhteessa siihen, että he eivät niin kuin uuvu. Hyvä. Anne, nopea kommentti, mennään sitten eteenpäin. Tuohon vaikutusmahdollisuuksiin tosiaan näissä SAK-barometreissa on kautta aikojen kanssa ilmennyt se, että jos työntekijä kokee, että sillä on mahdollisuus vaikuttaa siihen omaan työhön ja sen tekemisen tapaan ja rytmiin ja niin poispäin, niin nämä työntekijät kokee muutenkin kautta linjan työolot paremmaksi, niin kuin monessakin eri mielessä. Ne on niin yhteydessä siihen hyvinvointiin. Hyvä. Mulla oli tuossa muutama väite, mihin on kyllä tullut jo oikeastaan vastattua, niin täällä oli tämmöinen yhden kollegan
määritelmä kiireestä, että se on verhottua kyvyttömyyttä tehdä päätöksiä, mutta tämä on taidettu tässä kyllä ampua jo aika tehokkaasti alas. Joo. Minua henkilökohtaisesti ärsytti yhden toimittajan tämmöinen Facebook-päivitys, missä hän niin kuin glorifioi meidän toimittajien ammattikuntaa, miten meillä on loistava paineensietokyky ja millään muulla alalla ei tällaista ilmene. Mutta onko aloja, joilla ei ole nykyään vielä kiire ja hoppu ja hätä? Onko aloja, jotka voi niin kuin kokonaisvaltaisesti hyvin? Mä vähän jo sivusin aikaisemmin, että sekään ei ole hyvinvointia, jos ei ole ikinä niin kuin tavallaan minkäänlaista haastetta tai muuta, että jos se työ on alihaastavaa, että sekään ei ole, siinäkin ihminen voi huonosti, että varmaan semmoinen joku vaihtelu, hallittavissa oleva vaihtelu olisi varmaan se niin kuin optimaalinen, ja kiirehän on semmoinen asia, että jos sitä niin kuin boostaa se, että on hyvä porukka tosiaan niin kuin SAK-tutkimuksessa ja sulla on niin kuin, sä näet niitä, mitä sä saat aikaa, niin silloinhan se kiirekokemus helposti onkin semmoinen, että muuttuu niin kuin, että vau, nyt onkin tekemisen meininki, että se on niin kuin mahdollista. Sitten taas, jos se kiire on sellaista, että sä rehkit ja koet, että kukaan ei edes huomaa, etkä sä palautetta, etkä kiitosta, niin sittenhän se kiire alkaa meitä uuvuttaa ja tulee sietämättömäksi. Vaikea sanoa semmoista ihan alaa. Se on vähän vaikea tunnistaa semmoisia niin kuin kokonaisvaltaisesti aloja, että kyllä siinä niin kuin jossain määrin niin kuin se, että työyhteisöt, organisaatiot on niin kuin myös itse luovat oman kurjuutensa tai kukoistuksensa, että aika paljon se on myös niin kuin sen alan sisällä, että näkee erilaisia organisaatioita ja toiset voi hyvin ja toiset huonosti, vaikka ne tekee samaa työtä ja toimintaympäristökin olisi samanlainen. Joo, tuossa meidän barometrissa niin tutkittiin niitä tuloksia vähän myös niin kuin toimialoittain, että vaikka tämä kiireen kokemus, niin katsottiin, että onko eroa julkinen sektori, kuljetusala, yksityinen palveluala tai teollisuus, niin melko samaa. Samalla tasolla suurin piirtein mentiin, että ei isoja eroavaisuuksia, että ainakin tämmöisestä tarkastelussa ei voi sanoa niin kuin isolla toimialalla ja olla, että olisi niin kuin joku toimiala paremmassa tilanteessa kuin toinen. Hyvä. Tämä sitaatti on tuolta Sarin videolta, eli kuinka hän koko ajan haali lisää töitä, ja tuossa on jo puhuttu siitä vastuusta, että miten se on se esimiesten ja työjohdon vastuulla puuttua näihin asioihin, mutta onko vielä muita keinoja? Onko Avilla, teillä on ainakin joku tällainen verkkopalvelu, minne voi ilmoittaa tämän kaltaisia asioita, miten se toimii? Nyt en ihan tiedä, mitä verkkopalvelua ilmoittaa. Siis jos joku esimerkiksi nyt kokee, että on kuormittunut ja katsoo, että työnantaja ei ole puuttunut asiaan, tai jos koetaan, että kyseisellä työpaikalla on jo tehty niitä ennakoivia toimia, että siellä on nyt sitten tämän tyyppisiä ongelmia, niin tietenkin ensimmäinen asia, mitä pitää tehdä, että yrittää asiaa viedä eteenpäin siellä omalla työpaikalla. Mutta mikäli asiat ei etene, niin silloinhan voi olla yhteydessä työsuojeluviranomaiseen. Ja meidän valtakunnalliseen puhelinpäivystykseen voi ottaa yhteyttä myös ihan niin kuin nimettömästi. Ja esimerkiksi työsuojeluvaltuutetut voi pyytää tarkastusta. Ja silloinhan, mikäli katsotaan, että on aiheellista tehdä tarkastus, niin silloinhan ei kerrota, että siellä on taustalla tämmöinen yhteydenotto. Ja tämä on niin kuin hyvä, semmoinen niin kuin todella tärkeä asia niin kuin muistaa, että ei tarvitse olla liian korkea kynnys ottaa yhteyttä työsuojeluviranomaiseen. Jotenkin meidän verkkopalveluissahan on paljon niin kuin informaatioita ja apuja siihen, että esimerkiksi se on se, että millä tavalla työpaikalla ilmoittaa siitä, jos on itse kuormittunut, niin meillä on siellä esimerkiksi semmoisia apulomakkeita, mitä voi ottaa hyvinkin työpaikoilla käyttöön, millä voi sitten niin kuin auttaa, antaa niitä sanoja, millä voidaan ajoissa puuttua näihin tilanteisiin. Löytyy myös paljon ihan niitä ennakoivia välineitä, eli kun pitää tehdä se riskinarviointi työpaikalla, niin miten se tehdään, niin sieltä verkkopalvelusta löytyy paljon ohjeita ja neuvoja niihin asioihin. Anne. Näitä työkaluja on laadittu Työturvallisuuskeskuksessa. Asiantuntijat on laatinut näitä erilaisia arviointimalleja useammankin laisia. Löytyy sivulta www.ttk.fi ja sitten työsuojeluhallinnon sivut www.työsuojelu.fi ja Työterveyslaitoksen sivuilla. Ja sitten mä tiedän, että on tekeillä tämä Hyvän mielen työpaikkahanke, jossa on tulossa teidän sivuille esimiehille työkaluja siitä, että miten puuttua näihin asioihin tai huomioida näitä asioita työpaikalla. Ja Jenni, et tainnut vielä kertoa siitä uudesta valvontajutusta. Se voisi olla aika hyvä kertoa. Joo, voin kertoa. Eli
Eli meillähän on ollut haasteena, kun työpaikkatarkastuksia tehdään, jotka yleensä on semmoisia 2-3 tunnin kestoisia tai jopa lyhyempiä. Niin millä tavalla me saadaan käsitys siitä, että mitkä ne on ne työpaikan psykososiaaliset kuormitustekijät, kun eihän niitä voi siellä perinteisellä työpaikkakierroksella havaita. Eli miten me voidaan tehdä valvontaa, niin me aidosti voidaan valvoa sitä, että onko työpaikalla tunnistettu ne omat työn kuormitustekijät ja onko tehty riittäviä toimenpiteitä. Niin tämä uusi kysely on semmoinen, mikä lähetetään jo ennen työpaikkatarkastusta työpaikoille ja työntekijät siihen vastaan, niin silloin tarkastaja saa semmoisen käsityksen, että mitkä ne on ne työn kuormitustekijät ja miten ikään kuin se vakavuus, miten usein koetaan, että ne tekijät kuormittaa. Ja me voidaan sitten verrata sitä tietoa muihin saman toimialan työpaikkoihin. Eli tämä on niin kuin valvonnan väline, millä me voidaan niin kuin päästä syvemmälle valvonnassa ja myös saada ikään kuin näkyväksi ne työn kuormitustekijät. Ja tämä uusi väline on hyvin niin kuin konkreettinen. Se avaa ja palastelee, ettei se jää semmoiseksi möykyksi, jos tämä kiire, vaan mietitään, mitä siellä taustalla on. Vähän samalla tavalla myös niin kuin muut ongelmakentät. Puhutaan joskus, että työpaikalla on ilmapiiriongelma. No mitä se sitten on? Niin yhtä lailla sekin voidaan niin kuin palastella pienempiin, jotta löydetään ne taustalla olevat syyt, joihin voidaan vaikuttaa. Tämä kyselyhän on nyt ei vain valvonnan väline, vaan myös sellainen väline, mitä työpaikoilla voidaan käyttää. Ehkä yhtenä välineenä, kun tehdään sitä riskinarviointia, niin tällä voidaan tehdä näkyväksi ne työn kuormitustekijät ja saada käsitys, että mitkä ne ongelmakohdat siellä työpaikalla on. Hyvä. Otetaan sitten loppuun vielä vähän yksilön oma vastuuta. Meillä on johtoesimiehet, meillä on erilaisia järjestelmiä ja tätä yksilön omaa tilannetta sivuttiin tietysti tuossa alussa, että joutuu sinne hitaasti lämpenevään veteen eikä sitä tilannetta huomaa, mutta miten paljon tässä voisi ihmiset itse tehdä ja niin kuin tunnistaa näitä tilanteita tai miten helppo on tällä hetkellä sanoa siellä työpaikalla, että nyt mä en enää pysty? Varmaan riippuu ihan hirveästi työpaikasta ja työyhteisön hengestä, esimiehestä, uskaltaako, voiko, tavoittaako ja pääseekö puhumaan, mutta kyllä mä niin kuin semmoiseen sinnikkyyteen kehottaisin, että musta tuntuu, että suomalainen työntekijä venyy tosiaan liian pitkälle. Useimmat venyy uupumatta, mutta yhtä kaikki venyy ja yrittää parhaansa, mutta kyllä mä varmaan sellaista keskustelua ja sellaista, mä jotenkin itse uskon sellaiseen pienimuotoisiin kohtaamisiin, kuulumisten vaihtoihin, kaikkea sellaisia. Ja jos ei se esimies sitä tee, niin kyllä mä niin kuin vahvasti suosittelen, että itse menee sitten aina välillä juttelemaan ja kertoo ja puhumaan, että kuitenkin se niin kuin ikään kuin kuuluu siihen esimiehen tehtävään ja hyvinvoiva, hyvin hengittävä työyhteisö. Siellä nyt vähän tiedetään, missä ihmiset menee, ettei niin kuin pääsisi syntyä näitä ongelmia. Mutta kyllähän tämä koko ajan siihen suuntaan kulkee, että me ollaan niin kuin enemmän ja enemmän itse vastuullisia niin kuin omasta hyvinvoinnistamme, ja sen takia on tärkeää, että me myös pidetään ääntä sitten siitä, että me vähän liiankin hienotunteisesti vetäydytään ja koitetaan itseksemme selviytyä ja kärvistellä, että mä toivon sellaista kulttuurista muutosta, että voitaisiin mennä puhumaan nopeammin. Joo, no se lähtökohta on se, että huolehdi itsestäsi, tarkastele omaa tilannettasi, ja jos koet, että tilanne ei nyt ole hyvä, niin käänny esimiehen puoleen. Jos esimies ei puutu asiaan tai vähättelee tai ohittaa sen jollain lailla, se on surullista. Mutta siinä tapauksessa niin käänny luottamusmiehen tai työsuojeluvaltuutetun puoleen. Jos sulla on jo pahasti fyysisiä oireita tai erilaisia, mitä tahansa oireita tuntuu, että ei taho jaksaa, niin käänny työterveyshuollon puoleen. Hyvä. Otetaan nopea kierros. Onko ratkaisu tehdä asioita huonommin? Tämä on myös lainattu yhdestä Hesarin kolumnista, olen unohtanut sen tuohon laittaa krediitit, mutta onko ratkaisu se, että tehdään sellainen seiskan suoritus, ei aina pidä päästä sinne 10 tai 9.5? Mä oon nähnyt niin kuin professoritason ihmisenkin suosittelevan näin, mä koetan tosi hankalana, että tietysti, että me ollaan erilaisia, meissä on pedanttisia, perfektionistisia ja semmoiselle tämä neuvo on niin kuin hyvää miettimisen paikkaa, että miten mä voisin tyytyä vähemmän täydelliseen suoritukseen, mutta sitten lähtökohtaisesti kaikille se, että no hoidetaan seiskalla tai jotenkin, niin vähän semmoinen niin kuin huoletonta asentaa, että sitten tullaan siihen, että mistä se tulee se tyydytystyöstä ja se ylpeys omasta työstä ja just se kokemus, että mä saan asioita aikaa. Tämä on hirveän hankala neuvo, mutta ei tätä kannata suoraan kumota, että jokainen varmaan voi niin kuin itse kokeilla, että onko jotain asioita työssä, mistä mä en voi tinkiä, ihan sen
takia, että minulla on vaikka vastuu potilaista tai jostain muusta, ja onko jotain toisia asioita, joita mä voisinkin tehdä Seiskalla, että ehkä tästä nyt sitten saa jonkun rakentavankin viisauden aikaa. Mutta. Anne. No joo, no ehkä se sopii asiantuntijatyöhön tuo jossain määrin, mutta mietitään vaikka lääkäriä, sydänkirurgia, hammaslääkäriä, teepä siinä vaan Seiskaa, leikkauspöydän ääressä. Tai kun on keskusteltu siitä rakentamisen laadusta, niin raksalaiset ette voi edelleenkään tehdä huonommin töitä. Joo, muurari, tee Seiskaa, muura Seiskaa, niin mitä siitä seuraa? Joo, juuri näin. Hei, sitten loppuun, näitä seminaareja riittää, mistä näistä asioista puhutaan, ja jokainen täälläkin salissa istua varmaan tietää, mitä näille asioille pitäisi tehdä, niin antakaa nyt loppuun vielä joku sellainen positiivinen evästys, että miten kun tästä salista poistutaan, niin näitä asioita voi edistää omalla työpaikallaan. Nopeat one-linerit. No tietenkin valvovan viranomaisen näkökulmasta niin A ja O se on, että selvittää, mitä laki edellyttää, että pitää tehdä. Ja ei vain niin kuin keskity siihen, että toimitaan sitten, kun se ongelma räjähtää tai ongelma tulee esille ikään kuin yksilötasolla. Sillähän ollaan jo myöhässä. Eli pitää kääntää se katse niihin ennakoiviin toimiin. Mitä laissa on hyvinkin paljon. Ne on vaan ehkä vaikea ymmärtää, mistä on kysymys. Ei voi niin kuin ajatella, että ellei perehdy niihin asioihin, ellei hanki sitä osaamista työpaikolle, niin ei silloin voi toteuttaa niitä niin kuin laki edellyttää. Tämä vaatii kyllä niin kuin panostamista ja perehtymistä, jotta voidaan toimia lain mukaan. Jari. No tuon sitä esiin, että puhukaa, keskustelkaa silloin, kun vielä voitte hyvin ja on kuitenkin huoli, niin silloin puhutte vielä rakentavasti ja avoimesti. Sitten kun ihminen väsyy ja kyynistyy, sitten se menee negatiiviseksi ja sillä ei nyt valitettavasti sitten siellä työyhteisössä ainakaan saa muutoksia aika. Ja sitten mä haluan sanoa, että tämä on tosi makea seminaari, että täällä on tosi paljon miehiä. Milloin tahansa mä oon jossain seminaarissa puhumassa työhyvinvointiasioista, siellä on lähinnä vaan naisia ja kaksi miestä. Hyvä miehet, antakaa aplodit itsellemme. Anne. Tuo on muuten totta. Tee se hyvä, mitä voit itsellesi. Tee se hyvä, mitä voit työtovereille, työyhteisössä. Ole aktiivinen. Ota asioita puheeksi esimiehen kanssa. Hyvä. Kun me tehtiin Sarin kanssa alussa nähtyä videota, niin sitten kun me oltiin sammutettu kamerat, niin Sari sanoi, että miten sen 1,5 vuoden jälkeen pikkuhiljaa alkoi värit palata elämään ja maailmaan. Ja sitten hän sanoi, että kun osasi pihalla pitkästä aikaa kiinnittää huomiota sellaisiin pieniin asioihin, että tuossa menee muurahaisia, niin hän sanoi, että ehkä tämä elämä tästä vielä lähtee. Näihin sanoihin haluaisin päättää. Kiitoksia keskustelijat, kiitoksia erinomainen yleisö, kiitoksia siellä internetin äärellä ihmiset. Muistakaa ottaa oma aikanne. Kiitoksia.